Kylläpä kyllä ja huomenta. Vähän tukiajuhommeleita. Näin jo yhden kuorman tuosta. Otin yhdeltä peruutuspistolta. Oi. Aamuhämärissä. Pitää nyt tuota. Jaa, sillä ei saa kaukossakin. Pitää tuota. Nupilla kelekkoa tuosta. Tuosta pistolta, kun minä kävin sen aamulla jalakautumassa, niin oli perälle tehty sinne tuota. Niin perälle oli tehty ne pinot sinne, että haistetaanpa tuon henkilövaunu ohitus. Niin, kato, kiitteli, harvinainen auto. Niin perälle tehty tuonne pistolle ne. Se tukkipino, ei siinä kuin pari nippua puita, mutta tuota. Aion nupilani tuosta pois, on kuin 4 kilometriä matka. Ei kannata isommin alkaa juontamaan kärryä. Tuolla eessä näkyykin se paikka, mistä minä aamulla kävin hakkeen. Käyvät tuosta. Nupilla se on minun mielestäni samaa numeroa näillä haaroilla. Samaa harvennusta tuossa. Ne on ajanut kahdelle pistolle tähän näitä puita. Ui saatana, menikö se oi? Niin vaan on läätä tuo murruske tuossa risteeksi, että näet, että onko se oijaa vai mitä. Tää katsotaan vähän polkea mennessä tänne. No, eikö se halua nousta pois sitä urasta? Tänne näin kauas. Oi, nyt se menee tuolta puolelta. Tippui kohta tuolta murruskenta pois. Ei se paljon paloa. Niinkö se mukaan jäässä on jo tuo murruske, että. Katsotaan, mikä tänne on. Niin tämmönen operationi oli täällä. Kyllä minä kahtoo oikein, että ne on samaa numeroa. Ei tänne hirveesti tuota kärryn kanssa tulla. Täällä on metrin kävelleen tuosta, niin vetokian kanssa on samalla tasolla silmä. Ei onnistu tuota kärryn kanssa. Näistä pitää tuota mainita kyllä ja kysyä tuota. Kysykää ne tuolla puolella, kun meni tuollaisen louheenpäin. Mainita, että eikö näistä saa tuota jonkun tunterosen merkata, jos näitä joutuu näin kerran ajaa. Mitenpä näitä oikein muuten ai. On näitä saatana enemmän. On näitä enemmän kuin kyllä. 2 nippua. Se näytti vaan pimmässä aamulla tässä. Jotkut näyttää isolta pimmässä, jos tiedät mitä tarkoitan.
ja kun on koivuja ja kaikkea tällaisia. Ja... joo, nyt on ensimmäinen pakkas. Pakkasaamu, hashtag aamupakkasilla pinoilla. Minne se meni se koivu tuossa? Otetaan ja nakataan se tuonne tyhjästä tuonne pikkutukkipinnan laittaa. No siinä ehkä oli koivu. En ala erittelemään. Otetaan palluna, tuossa lyöpikään se hyttä. Lasketaan matulle vähän vino ottaa. Tää menneekö motokuski hommiksi, että nakella tuota. Latuksia menee. Tää pannaanpa nuo tuosta. Ordninki. Melko tiukka oli tuossa perruttaa tuonne sinne pistolle, mikä tuolla eessäpäin oli, mikä otin se ekaa kuorma. Oli niin jyrkät tuota ne reunat siinä. Ojan reunat, ne ei kestänyt yhtään niinku oikko. Kyllä se sinne meni, sillä minä otin niin aamulla siitä, minä tasavi tuota... kun ei liikennettä on. Miten nämä tulee niin yhteenpäin nämä puut nyt? Joo, saa tuota... sahan pihallakin on huolella kävellä, ettei tuota lankia nurin. Oli tuota... vesilammikota siinä, ne oli jäässä. Ja kun kosteata muuten, niin se oli jäässä melkein koko piha. Kuorman kanssakin löi jopa tyhjää. Mutta nytkö se alkoi? No emme, on se parempi tämä ikkuvesi, saatana. On sitä tullut monta viikkoa vettä. Se on aivan älytön. Tornia, jos ei vesi on niin korkealla, että tota... tai nyt älytön, mutta on se kuitenkin huomattavasti korkeammalla kuin normaaliolosuhteissa. Kummin pääsin nyt täällä, että... joo, niin näitä ei tarvitse nyt sen kummemmin mittailla näitä puita, kun se on tuota... saman numeron puita äsken vein, niin ne puretaan samaan pinnoon ja menee sillä samalla mittakuitilla sitten tuota... mittaavat ne sisälle aikana. No. Meleekö syvällä on tuolla noita puita? Meleettikö saa olla puoleksi yletin ulkona? Ihan tuossa äärellä.
siitä lähtee matka. Ja missäpä ryhmäkuljetusaporukka on ajamassa, kun tuo tyhjänä meni vienti A, yksi vienti auto. Oh, me voin panna tuota tyvää tänne päin, kun sehän ei tuo puomi sitten asetu, ei mitenkään. Mennään vaan taas nyt päin. Noin. Olisiko semmoista lyhyitä tuo? Tämä on tuolta lähemmäs noita, niin ei tarvitse tuota urkkendaaleria niitä sitten tuolta. Noin. Se oli siinä eikä missään miniä persiessä. Ui. Pitääkö sen nakata kuitenkin kettinkin yli tuosta? Niin. Ei tuota... Aivan olla tuota rikollisilla jäljillä. Rikollisilla jäljillä. Mikä se tuolla? Kauhea määrä törkkiä. Kuka nämä tänne on laittanut? Ja tuossa on kans. Joo. Taas on puhelimeen jottattu. Tuommoinen aamun piristyskuva Facebookiin. Aamupakkasilla pinolla. Joo. No, sehän verkkaisesti nostaa, joo. Tätä käppäriä löysätä, niin joo. Vähän jouduttaa. Nyt se vissiin alkoi vähän painumaan jo tuohon muruskeeseen, kun niin raskaasti tuota kuluukki. Meinasin keikata väärälle puolelle, kun keikko hyppäsi tuolta asfaltille. Asfaltille nousi. No ei nämä hirveen painavia osaa tänään loppuun.
Miten ne tuossa on nuo tuki? Tuosta nuo saapi tuota kärryn kans nuo ja sitten mulla tuossa on vielä vähän sen. Tässä äskeisen kuormaa otin tästä. Tästä. Täyttö ja puoli nippu. Vielä siihen jäi varattiin nippu. Semmoinen. Katsellaanpa myöhemmin lisää. No niin, nytpä ne on nuppipaikasta ajettu tuota. Sattuukohan ne keskellä? Sattu. Niin tuota, nuppipaikka tyhjennetty tuosta. Tää ei se nuppipaikka ollut muuten, mutta niin tukkien osalta. Kaksi täyttä nippua ja. Sitten viimeinen vielä oli 2/3 nippua. Eipä sinne reilu tunti meni. Nakkasin ne tuohon sahaan. Tässä perkele alkaa tuossa tenttusuihkepullo. Saisi olla jo matkassa. Niin, nyt tuosta. Käyvä ensin kääntämässä tuolla. No siitä mistä minä äsken nupilla ajoin. Käyvä siinä kääntymässä sitten tulla tuota takaisinpäin ja takaisin ja peruuttaa sitten tuolle puolelle, niin saapi omalle puolen peruuttaa sen. Eikä sitä oikein väärälle puolen pysty tuohon peruuttamaan. Se on se risteys sen mallin, että se lähtee vähän niin kuin takaa hankkaa siinä. Ja vähän on semmonen niin kuin puotus siinä. Niin ei onnistu laulaa Rööni Eikka. Siinä on ne puut ja tähän peruuttaan, niin se on täältä on niinku semmonen vähän niinku johtava toi jälki tuonne. Peruutetaan omalle puolelle. Annapa lääkyttimiä päälle, jos on tossa. Takkaa tulee yksi aatoman tulukko. No kun oikein hätävilkut päälle, niin näkki, että täällä ollaan niin ihan ollaan poikkeustilanteessa. Nyt tällä kestää vähän tuota hölmin pukata. Minä viime viikolla otin sullia tästä. Niin se oli tuossa toisella puolella oli mäntytukkia. Loppuun aika tarkka oli peruuttaa se. Ei kun nyt se ei kyllä mene ees sinne päin. Siitä. No, ja kun on persuus sillä tiesuuntalaista. Se menee heti tuon rytmiin se kaasi, kun pitää tuonne väärän puolen peiliin kahtoa tuota, että tuleeko sinne henkilöauto. Ja kun sehän on ihan normaali, että kun tuohon keula etteen, kun tulee sen verran rakkoa, että siitä vaan soppii, niin ne satana tahtoo puikata. Tahtovat puikata henkilövaunulla siitä keula. No, miksi se rupesi jäkältä? Jaa, mulla on tuota. On, kun ei oo.
Ei ole lukkoa päällä, siksi se on. Alaako hyppyyttä? No tässä ei oo mäntytukkia, se on nyt katsottu monneen kertaan. Ihan hyvä, että on niin aamupakkanen, tuo on vähän semmonen. No tuossa minä kävin niin viime viikolla silloin yhdellä videolla niin lampun kanssa kävelemässä tuossa. Vastataan mä tuon henkilövaunu tuolta. Kärry on puoliksi viivan päällä tuossa, niin varmaan ei ku täyttävää ole. Joo, se on norjalainen. Norjalainen ne tahtoo olla ne. Saavat ajaa suoria teitä. Puottavat kun vataaset menee. Vataasen vauhtia omat käjet. Nämä siinäkin vielä liikkuja päällä. Vaikka se on tätä vilikothan ei niinku virallisesti oo mittaneet näitä hommia varten. Kestääkö se tuosta viihdettu kärry? Kestäähän se. Eipä kestäkki. Eipä kestäkki, se myllyskähti tuota. Luisti sivuut. Mutta sieltä joku rahtiaalto tulee. Elää tuu kovin lähelle se. Ei tämä nyt mene ihan niinkä pitää. Tuo on jotenkin outo tuo saatana. Outo tuo risteys. Nyt se oskutaan kuinkus. Kutaan kuinkus se antaisi mennessä. Vähän siis pois tästä tieltä kuin. Päästetään se sillä tulemaan. Peräytetään nyt niinku takaisin, kun sinne minne piti perrottaa. Varmaan lankkuja meni hakkeet, jos saa. Ei se mene sinne päin. Tuleeko sieltä auto tuolla? Vittu kun ei näe kun kurvia tuossa. Ihme, onko tuo niin kovaa tuo? Uran reuna, vaan mikä siinä on, kun se tuo myllyskähtää tuo kärryn perään? No ihme. Keula se tippuu jonnekin, kun me ollaan ojaa yli menty. No siellä on joku saatana puutu. Mistä se tuo tuonne nousi? Koivun peeveli oli tän. Lattus varmaan, niinpä varmaan. Eli niin sitkästä ei. Jaa, meni se poikki. Ei kat siinä, kun peruttelee tätä. Peruttelee tätä. Mun on pitäis muistaa tuosta, kun ne nyt hakata tuota. Muisti aikana pois.
tahtoo olla sitten, kun niitä ei hakkaa pois, niin ne ilmakulämpiä, niin ne jonnekin tielle tippuu ja tietenkin henkilöauto just kohdalla. Eikö ala kaivamaan lompakkoa sitten, kun maskit ja lamput ja huonolla tuurilla. Tuuliikkuna on rikki. Siitä. Menneeköhän nyt ohki? Helvetti, kun se on mun kurvia tuolla. Kurvia sitten tuolta koivukasaa toisella puolella, niin se hämyttelee tuossa. Pitäisikö mulla käydä tuolla muun ei ottaa nopein pimputtajat pois. Käydä tällä perällä asti, jos täältä saa sullia vaikka vielä. Minkälainen nämä on? Poloku. Kovan tuntunenhan se siinä on vaan kun koneella ajettu, niin siihen on vaan rappaa kantaa. Murske siinä on tuossa pohjallakin. Ja tulee kakko tästä edes, tai sopiiko nämä edes kuormaan? Onko ne on taas otettu miten sattuu? Se on jännä, kun sitä täyttö käy vaan hakemassa, niin se rouhastaa varmasti keskeltä pihaa. Tuo se on niin. Tuo se on käsittämätön tyyli. Käsittämätön tyyli, joo. Ihan sama kuka siinä olisi käynyt, vaikka saatana emäntä olisi käynyt kuorma hakemassa tuosta. Se pitää pystyä ääneen sanomaan, että se on väärin otettu. Oho. Eipä tullut edes katsottua, minne päin se tämä kamera on sojottanut tuota. Kyllä se eteenpäin näyttää. Kukka ei ole halunnut ottaa yhteyttä eikä haittaakaan vaikkei otakka. Älä panna tuosta tuo. Kätiinkin maa. Saapinko ne siitä? Saapihan ne siitä. Noi. Tätä puotella vähän näitä. Törkymöykkysiä postista. Enimmät poh. Ai saatana, se on mukavan lämmin. Mukavan lämmin. Ei nämä taida mennä perkele kuoro. Joutuuko vielä? Oho, vielä kerta kielon päälle niin sanon. Ei mulla oo töppäset tarpeeksi maassa, kun heti keventeli, kun vähän reilummin pyöräytti.
Nämä on kyllä nämä pakkasaamut niin kommeita. Kuulaskeli ja aurinko kun alkaa nousemaan. Passaa olla olemassa. Siinähän se on äskettäin katkaistu koiva. Nämä tulla isoja kourallisia nostettu. Hirveetä pystyt turisemaan, kun mynttonilauta jää perkele kotti yöpöydälle. Lähiini ei oo oikein tuota kurkun kostuketta. No on se huomenna perjantaa onneksi. Saavi kostuttaa. On nämä äepäin välillä, niin ei nousettu. Niin ne on vielä saatana tuolla pikkutukkien alla nuo. No, miksi se ei pyörähä tuolla vaan vielä? Kertopaaka. Tuolta on mukavan näköisiä jytkyjä ei puoluekanta. Niin, kun eihän se meillä onnistunut se hitsaushomma, kun ei sitä tullut näkynyt sitä hitsaria, kun minä tuota keskiviikkoaamuna oulastelin. Siksi tässä ei oikein kestä reppi. Kyllä se on vielä tuota, oli se ainakin äskettä kuin sahalla kahtoon. Pysynyt se meidän tilapääs hitsaus siinä. Kuulosti, että jossain siinä oli lähettävillä, oli vissiin tuota tämmönen aisateline jollain joutilaan. Tää on jäänyt tuota hallin nurkkaan. Sepä tuota välttäis semmonenkin tuota kehtoalaka. Se on melkein voi vielä plus miinus nolla, kun ois ostaa muutamalla tuhannella ruunulla käytetyn tommosen telineen, kun se, että tämä vanha alkaa parsimaan, että mä oon jo ennestään niin hitsattu. Niin, pärjää sinne talavelle asti, että saa tulla se uusi auto. Kauhea, kun nousee äkkiä tuo aurinko tuolta puijen takkaan. Onko minä vaan niin hiasla tekemään kuormaa, että se tuntuu vain siltä, että se nopeasti nousee.
Eipä panna kovin älytöntä kuormaa siihen, jos se tuota... Oi vittu, näitä on vaikka kuin mahoton näitä puita. Täytyy aukaista ikkunaa vähän. Niin saatanan kosteus. Ihan vesi on tuolla ikkunan reunassa. Tohtisiko tätä tuota... Se on vähän tämä Webaston termostaatti, sitä ei kestäisi oikein keskenkään niin pyöritellä tuota se alkaa savuamaan ja sammua napsahtaa niin kuin äijät aamuyöstä. Vesilämmityshän se olisi ihan ylivoimainen. Nämä on semmosia nämä webasot semmosia henkimaailman vehkeet. Lähinnä se lämpö olisi tasaisempi siinä. Tai sehän on lämpö, tasaisempihan se on siinä vesilämmityksessä. Laittaa vaan tuota lisäpumpu siihen, että se kiertää kunnolla se vesi. Mulla oli omassa autossa silloin, niin minä panin tuosta vanha Eberin vesipumppu oli siinä, niin sen laitoin, niin alako kiertämään vesi. Mä muistan, kun minä hallin pihalla silloin tuolla Kristiinehamissa tätä testasin, niin se vanha pumppu oli, niin eihän se juuri, että vei letkun päästä vesi tuli jo. Minä laitoin sen Eberin pumpu sitten ja pumpun panin pyörimään, tai virrat siihen pumppuun. Helvetti, sehän lensi kuule, kun paloletkusta ruutasi sitä vettä. Että on siellä nyt kierrollaan vesi ainakin. No eipä se haittaa, jos se tuonne jääpi tuonne pikkutukkien alle, niin nehän saavi siitä pois, niin pystyy viemään pikkutukkien kanssa sitten tuonne toiselle sahalle. Jos siihen joku kourallinen jääpi piiloon tuonne. Tuskin maata kaatava ongelma on. Oho. Hipasi tolo. Otetaan tuo tuolta.
No, pitääkö sukella kovin syvään? Siihen ne asettuu. Kuinka paljon näitä on muuten täällä jäljellä? Pitääkö se urkkia koko tuota takanippu tuolta? Mä ajattelin, kukaan siinä torvia soitti, vaan no meidän mertsu meni ohi. Varoittaneet noin välipuihin letku kiinni tuosta puomin nokasta. Katsotaan, niin kohta ollaan letkua vaihtamassa, kun tuo meni sanomaan. Pannaanpa tuo pikkunen leuka tuonne, niin se aukeaa enää. Vedetäänpä sieltä pohjaa, se jääkin pystyyn ne väliin puuttuu. Pannaanpa vielä sieltä, kun kerran saapii. Pitääkö ottaa tältä puolella, jos se lähtee sortumaan tuo, kun ei jää tuo väliippuu sitten tuu. Vieläkö siltä saa? Tohtisiko se ottaa tuolta toiselta puolelta? Ei yllä se. Pitäkö ei yllä? Otetaan tuosta nuo pari. Noin ikkästi, no ei sinne jäänyt kourallinen, montako siihen jäi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7kö siihen jäi? Jäi tonne pikkutukkelosten alle piiloon.
Oho, ettei nuo pysty seisomaan. Aukastava tuo koura, että se. Eli tuo tukki tuonne rungon väli. Siinä on säiliö tuo. Koivuja nousee taas. No. Eikö se onnistu mukaan nuo? No, miksi sinne ei haluttu nyt asettua niin toloppaa vasta, olko irralla? Näistä on vain kuorma tullut. Kuormaloinen tuli, joo. Tämä on koivu tulta pois ennen kuin aletaan mitään asettelemaan iso. Sinne. Enääpä pyörähä sinne, että se saapi tuon nakata tuonne laitapuuksi.
Oi, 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 oi. Ei oo ennen noin käänny ja taas käänny. No ei ne perkele sovi mulla tuosta asfalttitieltä, niin sen toisen erän puut tähän päälle. Näitä tulee oikeasti täys puut. Täys pokaa tuli, puutetaanpa se siihen. No. Tuo toisinpäin tuonne reunaan. Miten väärin pitää olla taakse? No niin. Oho. Sepä on siinä kyyti. No. Sidontahan se pitää vielä vähän nakata tuosta väriksi yli. Tuolla etelässä silloin kun ajoin, niin hallosta viikissä siellä ei monikaan, niin siitä se 15 kilometrin päästä ajoin, niin ei niillä ollut kyllä yksi tuota kettinkin aina nipuu yli. Annapa joutavalle käynnille. Se nostelee nuo jouset. Näytä melko kovalta tuo näyttö. No sehän tämän juorvilleen melko paljon, että miten se käy tämän alakupätkän lähtee iskettämään. No ei siihen montaa puuta jäänyt. No. Semmonen oli se operation. Kuseeksi tää. Kustaste otti sen satasen saa. Siihen. Vähän turraatetaan tuota desinviointiainetta, kun pissattu. Jaa, pitääkö se katella tuo. Jostain mulla se.
Eikö nyt ole väärä valikko? Missä se on tuolla? Dokumentit. Eiken. Ei ollut tuo. Eikä ollut tuo. No. No missä se täällä on? Ei se oo tuokka. Direkt. Mikä tuo? Eikö tuo on se missä? Miksi se tuo sama aukase on? Tuo oli missä oli jumissa viime viikolla. No voi perkele. Näkyykö ne täällä missä tuo? Missä tuo numero? Eikä mulla ollut tuossa. Onko tästä, on kukaan se tuossa? 528. Tuossahan se on. Kahdeksan ja 258. Noin. Se on vissiin tätä samaa. Se taisi olla tässä jossain. Varmaan päätiellä todennäköisesti ollut, kun ne on. Ja näitä on ajettu näitä numeroita, mutta ei ole tästä vaan tästä haaralta otettu. Nämä ryömiäinen päälle. Kokeilemaan liikkeelle. Copacabana, joo. Ei se ollutkaan näin. Minä en kai, että pitääkö olla aika keula vielä nostamaan ylemmäs, vai ei se ollutkaan niin korkea pykälä tuossa. Kylläpä tuli fantastisesti, voi älyt. Jaa, mulla on mennyt offroadille päälle, kun hyökkäät. Semmonen. Minäpä lähden purkamaan.